Minne nyt mennään? Meidän on vielä tutkittava paikkoja Nebula G34. Kuuleeko kapteeni? Clank ja minä olemme asemissa valmiina aloittamaan operaatio tähdenlennon. Selvä. Voitte mennä sisään. Tarkkailen teitä täältä. Havaitsin yhden rekin prototyypin ilmalukon toisella puolella. Mikä onni? Se on Ratchetpottien päivityssiru. Päivitykseni ansiosta minun pitäisi pystyä ohjelmoimaan näitä Ratchetpotteja. Miten sujuu, Clank? Löysin juuri uuden vekottimen. Oi itku, mitä sinä sait? Versakoukunko? Ei, odota. Onko se sellainen uusi painomaattinen ioninhalkoja? Tiedät hyvin, että sinun pitää jakaa kaikki, mitä löydät. Taidan säästää nämä itselleni, kiitos vain. Mutta lähellä on vielä prototyyppilaite. Käyn hakemassa sen sinulle. Hyvä on! Etsin toisen Ratchetpotin. Vaikuttavaa. Päivitykseni ansiosta minun pitäisi pystyä ohjelmoimaan näitä Ratchetpotteja. Onpa melkoinen pulma. Siinä ne ovat. Kuuleeko Ratchet? Löysin juuri magneettisaappaat. Palaan nyt luoksesi. Mahtavaa! Olen aina halunnut magneettisaappaat. Hienoa, Kamo. Nähdään kohta.
Clank oli liian heiveröinen käyttääkseen magneettisaappaita, joten hän palautti ne Ratchetille. Otte se riittää! Ratchet, mikä on operaatio tähdenlennon tilanne? Tuli pari muuttujaa. Hoidamme homman. Herra Zurgon haluaa, että päivität hänet. Hyvä valinta. Siistiä. Näetkö mitään, mistä pidät? Pidä hauskaa pikseläijällä. Ehkäpä trespasserista on hyötyä nyt. Huomiotutkijat, puheenjohtaja Drake tässä. Halusin vain kiittää teitä kaikkia viime kuukausien ahkerasta uurastuksesta. Saatan olla johtajanne, mutta ilman tämän laitoksen väkitettömiä blankeja en olisi mitään. Valmistamanne aseet merkitsevät meille uuden ja loistokkaan ajan alkua. Laitoksessa on tunkeilu. Jos näette jonkun, joka ei ole Blark, voitte ihan vapaasti tappaa hänet. Mitä tämä on? Vaikuttaa, että puheenjohtaja Drake on kasvanut omaa armeijaansa. Testikapseli deaktivoitiin. Surkon tuli tappamaan. Muistuttaisin vain, että kaikki projektit, tiedostot ja kokeet ovat Drake Industriesin omaisuutta. Olen silti kiitollinen kaikesta palautteesta. Jos olet eri mieltä tästä käytännöstä, kerro huolistasi jollekin käytävillä partioivista, aseistetuista ja murhanhimoisista sotaboteista. Oman turvallisuusi tähtävä. Kuuleeko kapteeni? Näyttää siltä, että Drake on tehnyt kokeita eri olennoilla. Ha! Kapteeni Quarkia ei muutama ötökkä pelota. Vai ne ovat hämähäkkejä? Onko siellä hämähäkkejä? Nyt en voi rentoutua tässä vuoteessa. Siis komentokeskuksessa, mistä tarkkailen sinua. Ha!
sattui. Että 857 P-Echo ei ole lemmikki. Jos jäät kiinni sen ruokkimisesta, olet itse sen seuraava asia. Tunkeilija, sinä olet Clarkien rymypedon testilaitoksessa. Puheenjohtaja Clark kiittää sinua uhrautumisestasi. Kapteeni, tiesitkö, että Drekin salainen projekti oli Clarkien rymypeto? Oliko? Miksihän sitä ei mainittu tiedoissani? Odotin jotain paljon vähemmän tappavampaa. Ei hätää. Ota vain ihan rauhallisesti ja muista, mitä opetin. Mitä sinä opetit minulle? Kapteeni! Oi pojat! Ensimmäinen vaihe. Odotetaan maantappausprotokolla. Stop it!
katsunko saarasi? Osaatko sinä tulettaa vetuksiaan, kaskun herra? Suorpa on liian tämmöinen surkoni. Herran surko soittaa nuskan simponin. Herra Zurgon on palannut kosta. Vaikeutuminen on tavallinen. Herra Zurgon tuli jakamaan kuolemaa. Herra Zurgon saattaa uskalla sinuun. Se vaikuttaa hieman merkitystä. Käynnistetään kalloimplantti. Kohde tuntuu pitävän laavaan putoamisesta. Jim, tehostetaan Voi välittäjä aineita, jospa se lisäisi tuon pösilön AO:ta parilla pykälällä. Pojat, kurit loppuivat. Antaudun, antaudun! Älä satuta minua! Kerro mitä sinä... Hetkinen. Kerro mitä tiedät Trekin suunnitelmasta. Kiitos. Niin, mitä hän sanoi? Voin antaa tämän infobotin. Pidä tätä silmällä, Kamu. Minä pidän paussin. Tervehdys, typerät Larkit. Jos katsotte tätä infobottia, teidät on valittu beta testaamaan uusinta keksintöäni. SK-81 rakettireppua! Alkutesteissä ilmeni muutamia pikkuvikoja, mutta minulla on nyt ilo ilmoittaa, että ne oli helppo korjata. Nyt voitte kiittää SK-81 rakettirepuillanne taivaalla. Ja saatte selkeän etulyöntiaseman maassa oleviin tampioihin nähden. SK-81 rakettireppu. Tulkaa hakemaan omanne tukivuorostamme Gasparista. Tohtori Nefarious ei ole vastuussa kuolemasta, rampautumisesta tai keskushermoston peruuttamattomista vaurioista. Kapteeni, Ratchet tässä. Voitimme juuri rymypedon ja saimme tietää, mitä Greg aikoo. Niinkö? Mutta sehän on... mahtavaa. Hei, partiona olisi varmaan käyttöä rakettirepuille. Lähdetäänkö Gasparin etsimään sellaista? Olen aina halunnut sellaisen. Jos saatte yhden, Hilaris voi tehdä lisää vartijoille. Määrään teidät ei lainkaan vaaralliseen tehtävään hankkimaan rakettireppua. Captain Quark haluaa lentää kuin lintu.
Okei, mikä on määränpäämme? Meidän on selvitettävä, mitä ne Furious aikoo tehdä planeetta Gasparilla.